separado também. Me. Kyllä, kyllä. Joku ihmisellä on tosi hyvä. Me nyt ei ole kovampi korona ja joku tosi huono. Niin. Kyllä. Ehkä joku ihmiselle ehkä vähän, tai mikä se on, en tiedä. Joku nopeasti tekee korona pois ja sitä joku se. Joo. Ihmiset, joo. Jos terve, siksi nopeasti menee, tai kevyempi menee korona. Joo, joo. Se voi olla vastustuskyky, on hyvä tai huono vastustuskyky, mutta se voi olla myös siitä, minkälainen muoto se on. No, tämä liittyy nyt siihen aiheeseen, mitä mä meille tänään varasin. Eli meidän on tarkoitus puhua, nyt yritetään löytää positiivisia asioita, kun on paljon surullisia uutisia koko ajan tulee, niin yritetään löytää positiivisia asioita, ja mä ajattelen, että sellainen kuin paraneminen ja toipuminen voisi olla. Meillä on terveys- ja hyvinvointi teemana, ja puhutaan tänään paraneminen ja toipuminen teemasta. Onko nämä sanat tuttuja sulle? Kyllä. Joo. Eli jos on hyvä vastustuskyky, niin sitten toi paraneminen ja toipuminenkin usein on nopeampaa. Muutamia kysymyksiä tässä, niin milloin viimeksi sä olit sairaana? Just kerroit, että ei onneksi ole ollut nyt mitään isompaa, mutta muistatko? Joo, elokuussa. Elokuussa olit viimeksi, joo. Olitko paljon sairaana vai? Ei ole paljon. Ehkä vähän flunssa, nuhaa, jotakin menee. Vähän vesyttä ja kipua kyllä. Ei ole. Ehkä 1-3 päivä vähän huono meni. Ja sitten joo. Vähän kevyempi sen jälkeen. Joo, mä kans en muista, milloin mä olisin ollut viimeksi ihan kunnolla kipeänä, mutta aina välillä on vähän ollut kurkkukipeää tai vähän nuhaa tai vähän yskää. Kurkku on ollut karheana, mutta en muista milloin. Ainoa oli, kun mä otin toisen koronarokotuksen ja kolmannen koronarokotuksen, niin mulla nousi tosi korkea kuume niistä. Mutta ne olivat sen rokotuksen takia. Ja oli tosi kipeä olo, mutta se ei ollut ehkä oikea sairaus, vaan oli sen rokotuksen takia. Onko rokotuksen jälkeen, oliko kuumetta? Oli. Mulla oli 3 päivää melkein 40 astetta kuumetta. Jälkeenä, joo. Joo, joo. Ja oli kaikki paikat oli tosi kipeät. Ja toisen rokotuksen jälkeen oli noin viikko niin, että en voinut tehdä mitään. Minä vain makasin lattialla ja ei, se oli. Minäkin olin 2 rokotus. Ensimmäinen ja toinen ei ole mitään. Joo. Kyllä. No sitten mulla on tuossa tuo kysymys, suvun niin kuin perinnölliset sairaudet on sellaisia, mitkä kulkevat sukulaisilla, että jos isällä tai äidillä on taikka tädillä, niin mun suvussa mulla on äidillä ja sitten mun isän siskolla, mun tädillä, ja en ole ihan varma, onko muillakin, mutta on ollut rintasyöpä, ja sitten mun isän puolelta on diabetesta, vanhuusiän diabetesta, ja sitten on verenpainetautia. Verenpainetta on ainakin isän puolella. Niin mun suvussa on tällaisia sairauksia, ja ne on aika tyypillisiä
jos on Suomessa, niin aika monella täällä on. Niin tiedätkö, onko sun suvussa jotakin perinnöllisiä sairauksia? Joo. Minun iso äidille on kolesteroli. Onko sama? Kolesterolia, joo. Ja sitten mietin. Vähän tatille on sama. Ei syöpä, mutta vähän rintalla oli ja tarkastus aina. Joo, joo. Se voi olla kasvain. Onko se sellainen? Joo, kyllä, kyllä. Joo. Kyllä, ja sitten äidin puolella on sydämessä on gelme, mikä se on? Sydänkriisi, mikä se on? Se voi olla sydänkohtaus tai sydäninfarkti tai sitten voi olla rytmihäiriöitä. Ehkä sydäninfarkki se on. Joo. Joo, kyllä. Ja sitä myös syöpä on äidin puolelle. Joo. Joo, onneksi rintasyöpä on sellainen, että siinä puhutaan, että on aika hyvä ennuste. Esimerkiksi mun äidillä ei ole mitään probleemaa enää ja täti on ihan ok nyt. Mutta sitten jos on muita syöpiä, niin niissä ei ole niin paljon toivoa aina. Kyllä, ja vähän rintasyöpä vähän ehkä helpompi kyllä. Niin. Joo. Ei koskaan helppo, mutta vähän helpompi kuin ehkä joku toinen syöpä. Kyllä. No sitten tässä on kysymykset, että mitä tarkoittaa parantua tai mitä tarkoittaa toipua ja onko näillä kahdella sanalla eroa? Mitä sä ajattelet? Parantua ja toipua. Parantua ehkä parene, että jotakin ehkä parene tai parampi, mutta toipua en tiedä, mikä se on. Joo, se tarkoittaa vähän samaa, mutta niitä käytetään vähän eri paikoissa. Eli jos sulla on vaikka flunssa ja sitten se flunssa paranee, niin siitä tulee paremmin, niin kuin sä sanoit. Tai sitten voi olla joku haava paranee. Mutta sitten toipua voi olla sellainen, se voi olla sekä psyykkinen, että se voi olla ihan fyysinen, konkreettinen. Eli kun sä olet, joku katastrofi on tai on joku ehkä vakava sairaus ja sitten se aika, se on niin kuin jos tiedät englanniksi, niin se on recover, mutta se on niin kuin toipua voi monesta asiasta, että voi olla joku emotionaalinen shokki tai voi olla joku sellainen asia, mikä on aiheuttanut surua. Tai sitten on joku probleema. Se voi olla vaikka muuttokin voi olla joskus, tai sitten ihan konkreettinen sairaus, kun sä paranet. Eli nämä on melkein samat, mutta niitä käytetään vähän niin kuin eri tilanteessa. Joo. No, joo. No, kaikkiin sairauksiin ei voi varautua, ei voi tietää eikä voi tehdä mitään, esimerkiksi jos on perinnöllisiä sairauksia, mutta mitä sä normaalisti teet, että sun terveys pysyy hyvänä? Onko sulla jotakin hyviä vinkkejä? Kyllä.
Esimerkiksi ei paljon tupakkaa. Sitten alkoholia ei ole. Ei juon alkoholia. Ei syön paljon rasvaisempi ruokaa ja sipsiä, suklaa, kokis jotakin. Ei syömme. Sitten haluaisin lenkille parhaampi, mutta menemme koulun jälkeen heti tulen kotiin. Vähän vesitte ja sen jälkeen en halua uudelleen ulos, vain viikonloppuna kahden, ehkä 1 tunti tai puoli. Joo. Mä ajattelen, että toi on ihan meillä kaikilla sama tilanne, että pitäisi liikkua enemmän ja varsinkin sitten, jos sää on kylmä, tuulee paljon, sataa vettä, niin aina löytyy joku sellainen, että no ei tänään, tänään minä lepään. Kyllä. Mutta ehkä suomalainen, ehkä suomalainen lenkille parempi kuin meille, esimerkiksi kuin minä tai koska minä nähnyt jo paljon suomalainen aina ulkona, aina tarkkaan varmaan lenkille, joka päivä tai illalla ja päivälle. Mutta meillä on vähän laiska tai kulttuurissa vähän laiska. Joo, se voi olla. Tärkeä, mutta kyllä, ja kyllä tärkeä, mutta vähän kotona levetään ja sitten Niin. ehkä kotona menee aika ruokaa, siivotaan ja sitten Joo. ei ole lenkille aika. Joo. Mä luulen, että se on sellainen niin kuin arvot. Eli Suomessa ehkä, mä ajattelen, että jo koulussa, kun on pieni lapsi, niin lapsille koitetaan sanoa, että muista liikkua tosi paljon ja sitä liikuntaa, liikkumisen merkitystä arvostetaan Suomessa kyllä tosi paljon. Ja sitten, no kyllä totta kai kaikki tekevät kotitöitä myös, mutta mä ajattelen, että se arvostus ehkä voi tehdä sen, että sä opit jo lapsena koulussa ja joka päivä puhutaan siitä, että se liikunta on tosi tärkeää. Niin. Itse aina kävelemässä ja sitten tosi parempi. Minä Joo. katson, Joo. parvekkeet kotona. Minä sanon, joo, huomenna minäkin aloitan. Huomenna minäkin aloitan, mutta Joo. Joo, joo. Helposti. tykkäisin aina kävelet ja mutta Niin. Joo, ehkä se semmoinen, että jos on mahdollista, että kun menee töihin tai kouluun tai johonkin, niin jos aina yrittäisi kävellä kauppaan ja kouluun ja työhön, niin sanotaan, että se on hyötyliikuntaa. kyllä. Joo, niin se ehkä olisi, helpottaisi sitä, kun sitten kun tulee kotiin, niin on vaikea lähteä uudestaan. Mulla on tässä vähän tällaisia pieniä tehtäviä, minitehtäviä, ja sun pitäisi nyt keksiä, mitä sä sanot tässä tilanteessa. Ja nyt sä voit kuvitella, että mä olen sun ystävä, ja mä kerron sulle, että mä olin nyt viime viikolla flunssassa. Mulla oli yskä ja nuha ja kurkku kipeä, ja nyt tänään mä alan olla ihan kunnossa, mutta olin kipeä viime viikolla. Mitä sanot? Onko nyt valitsen tässä joku? Ah, nyt tämä numero yksi. Mä annan sulle. Joo. Mitä sanot? Joo. Minä sanon, onko parane pian? Eikö niin? Ja parane pian. Sitten tarvitsetko sinua apua? Tarvitsetko sinulla apua, joo.
Sitten esimerkiksi jos minun kaveri sairas, minetään kaverille heti keitto, kuuma keitto, parempi aina. Minä näytän kaverille, koska minun äidini tekee omaa joku keitto, keselle hän tekee valmista. Sitten päivän aikana me syömme. Sitten joku sairas kaverille, minä heitetään minun äidin keitto ja sitten ai, lahjoittaa. Ihana. Joo, joo. Minun äidin sama, jos me olemme sairas, heti hän tekee, se on keitto. Siksi sitä keittoa, joo, se on niin kuin, voisi sanoa, että se on kipeän keittoa. Joo, kyllä, kyllä. Se on hyvä, terveellinen ruoka sitten. Joo, jos auttaa tosi, paranemisessa. Kyllä, jos tosi huono, sitten katsomme hänen lapsille ja sitten menemme hänen lapsin koulun, otamme lapset koulusta, hänen lapset koulusta. Ja sitten jos pitkä aika, yksi viikko tai kaksi viikko, sen jälkeen siivotan hänen kotiin. Ja oli kaverit, sitten joku kaverit menee hänen kotiin ja sitten siivota ja sitten hän tekee ruokaa. Sitten tosi hyvä kaveriryhmä tässä. Joo, kuulostaa tosi ihanalta. Minä haluaisin samanlaisia kavereita. Joo, kyllä, tervetuloa. Joo, hei hyvä. Ja sitten. Sitten siinä vaiheessa, kun hän on terve, nyt hän on, niin kuin sairaus on takana ja hän on saanut kuumaa keittoa ja apua ystävältä ja kaikki on kunnossa, niin mitä sä sitten sanot hänelle? Jos sairaus loppuu, eikö niin? Joo, nyt sä näet hänet sairauden jälkeen, ehkä työpaikalla tai koulussa, niin mitä sä sanot? Miten kuuluu tai miten voitte? Onko, miten kuuluu aina? Tiedän, mutta toinen, miten voit jo nyt? Onko kipeä vielä? Sä voit kysyä, että oletko vielä kipeä tai sitten oletko sä jo kunnossa? Oletko sä ok? Jo, oletko sä jo kunnossa? Joo, niin voi kysyä. No, katsotaas, onko tässä joku toinen sellainen, minkä voisi valita. Mikähän näistä voisi olla hyvä? No, ehkä toi kolmonen voisi olla sellainen, että sä itse olit nyt sairas ja sulla on vielä vähän jotakin oireita. Sä olet jo niin kuin paranemassa, sä olet melkein terve, mutta sulla on vielä vähän jotakin siitä sairaudesta. Niin mitä sä kerrot, mitä sä sanot? Ehkä ei tene sairauksia. Ei lopetetta ajasti. Ehkä pitkä aika minun sisälle, mikä tämän kuinka se on. Pitkä joo. Joo, olen sisälle, joo. Sitten ehkä tarvi vielä makam tai makamon leveten tai ei ottan lääke joku sennöllisesti, mikä on, ei ole aina sama aikana tai unohtan esimerkiksi joku päivänä, siksi ei loppu nopeasti. Mitä tämä on sennöllisesti aina? Joo. En ottanut ehkä
lääkettä tarpeeksi säännöllisesti. Kyllä. Ehkä mietin, miksi pitkä aika. Joo. Joo. Mitä hei, mitä sulla, minkälaisia oireita sulla sitten on? Onko se niin kuin sua väsyttää vielä? Mistä sä tiedät, että sairaus ei 100% ole vielä mennyt pois? Toi oire, mitä oireita, onko sulla vielä nuhaa tai onko vielä vähän lämpöä tai väsymystä? Tai... Onko vatsakipiä esimerkiksi? Aha. Ehkä jatkuu joo. Tai onko joo. Joskus pitkä aika jatkuu, onko sen sama? Joo, oksettaa vielä joskus. Mm. Joo, kyllä. Hyvä. No sitten, oletko sä ollut joskus elämän aikana jossakin operaatiossa tai leikkauksessa sairaalassa? Ei ole, vain lapsi syntyy leikkauksessa. Joo. Joo, keisarin leikkauksella. Kyllä. Joo, joo. Mulla on ihan sama, en ole ollut muuta kuin joku onnettomuus, vähän pieniä ehkä. Tiedätkö, kun tulee haava, niin siihen ommellaan tikit, mutta ei mitään isompaa operaatiota. No ei oteta sitä, mutta otetaan toi kutonen. Eli nyt sä olet tosi iloinen. Koska nyt pitkästä aikaa sä tunnet itsesi tosi terveeksi. Sulla on nyt terve olo ja energinen olo. Niin mitä sä sanot? Onko miksi vai onko sairauksen jälkeen, onko se on kysymys? Joo, oikeastaan, että nyt ehkä sulla on ollut sairaus aikaisemmin ja nyt sulle tulee sellainen aika, että nyt vihdoin sinusta tuntuu siltä, että kaikki on kunnossa ja ehkä me tavataan työpaikalla. Niin, moi Pinar, mitä kuuluu? Nyt kaikki hyvä, kaikki kunnossa, nyt kaikki parempi menee elämässä esimerkiksi. Joo. Joo. Millainen olo sulla on? Olo. Iloinen. Onko hyvä, iloinen? Onko... Ja jos sä olet niin kuin energinen, niin sitten onko sulle sellainen sana kuin virkeä olo? Voi sanoa, on sellainen energinen, hyvä, terve, virkeä olo. Kirjoin se on, kuulin ensin virkeä. Joo, joo, virkeä. Se on, tarkoittaa samaa kuin energinen. Sä voit kyllä sanoa myöskin energinen, se on ihan, ihan sopii. Joo, mä laitoin sen jo pois, sä halusit kirjoittaa, mutta virkeä, joo. No sitten mulla on täällä nyt kun ei ole muita tuossa, mä luulen, että tässä kävi kaksi opiskelijaa, mutta ei ehkä saanut ääntä mikrofoniin, niin ei voida tehdä dialogia tai sitten me voidaan keskustella kahdestaan, mutta mistä näistä sä haluaisit kertoa? Täällä on 4 ehdotusta. Onko näistä joku? Ensimmäinen aloitin. Aloitan ensimmäistä. Joo, minun sairaus ja toipuminen, niin mä laitan sen tuohon laatikkoon, niin mitä sä voisit kertoa tästä aiheesta? Joo. Minun
sairaus, sairaus loppu, loppu ja onko toipun ja minä toipun sairauksesta. Joo. Otan hyvää lääkkeen ja levetän siksi nopeasti toipun. Onko onnistuko? Mm. Toivuin. Se on. Joo, siitä lähtee se P pois. Joo, KPT vai? Joo, kyllä. Se on. Minä toivon ja sinä toivot, mutta sitten hän toipuu, että se on vaihtelee. Minä toivon nopeasti. Kyllä. Tai minä juon kuuma onko vettä? Ei ole kuuma vettä, mutta esimerkiksi kuuma teetä, kuuma joku apteekissa on joku lääke. Mikä tarkoitus? Joo. Joo, panadoli varmaan. Sellainen panadolipussi on aika usein. Tai... Joo. Mm. Sitten auttaa. Taidoksia toivuttaa. Vai? Joo. Kyllä. Joo, eli lääkettä ja lepoa, ne on varmaan ne kaikista tavallisimmat toipumisasiat. Hyvä. Sitten meillä on vielä yksi tehtävä, mielipide. Ja kysyisin sinulta mielipidettä. Ehkä tuo A voisi olla kiinnostava ensin. Siinä lukee, että sairaudet kuuluvat ihmisen elämään. Ne ovat osa ihmisen elämää. Ja että lapsi voi kasvaa aikuiseksi tai ihminen kasvaa, niin ne ovat tärkeä osa sitä ihmisen kasvua. Mitä sä ajattelet? Onko näin? Onko tämä totta vai ei sinun mielestä? Saa kysyä, jos siinä on joku sana, mitä et tunne. Kyllä, ja ihmisen kasvuaikana totta kai ja sairaudet tulee, koska menemme ulos ja sitten joku ilma vaihtaa ja sitten tulee sairaukset. Sairauksia tulee. Mm. Sitten joku virus esimerkiksi. Sitten ulkona ja sitten menemme ulkona ja sitten häneltä tulee esimerkiksi meille sama sairauksia. Mm. Jos elää aina elämässä, mikä on sairauksia, kyllä tulee aina. Mm. Mm. Ihan normaali elämässä ja aina. Jos elee, sitten vähän terve, vähän sairaus ja sitten jatkaa elämän takaisin. Ja. Joo, mä ajattelen myös, että ihminen, joka ei koskaan sairasta, niin ei ehkä osaa arvostaa terveyttä niin paljon kuin sellainen ihminen, joka on jolla on kokemus sairauksista, että se tietysti ei ole
se on tosi surullista, jos on paljon sairauksia, mutta ehkä näitä normaalia flunssia ja semmoista. Niin. Jos huono sairauksia sen jälkeen, kyllä totta kai tosi huono menee elämään. Kyllä. Sen jälkeen, jos kooli ihmisen aikana, sitten kyllä totta kai tosi vaikea. Mutta jos ihan normaali sairauksia, kyllä se on ihan totta ja kevyempi menee. Joo. Kyllä. Normaalit sairaudet menevät kevyemmin ohi. Ja ehkä me löydämme myöskin sitten keinoja, millä me voidaan elää tervettä elämää. Et, joo. No, nyt sä voisit katsoa, tässä on myös muita mielipideasioita, niin ehkä ainakin yksi mielipide vielä. Onko tässä joku sellainen B, C, D, E, F tai G, joka kiinnostaisi sua, josta haluaisit sanoa mielipiteen? Mikä se on se? On tosi vaikea suhtautua toisen ihmisen sairauteen. Joo, se on niin kuin se, tiedätkö, suhde. Että jos on, se on niin kuin se kommunikaatio tai se, että kun on toinen ihminen, on sairas, niin onko se vaikea kohdata ihmisiä, jos on sairaus, vai onko se niin kuin helppo, tuleeko sulle sellainen olo, että sä haluat auttaa, että onko se helppoa vai vaikeata olla kontaktissa ihmisten kanssa, joilla on joku sairaus. Mitä sä ajattelet? Onko se? Esimerkiksi joku ihmisen tosi sairauksia ja minä nähnyt esimerkiksi tai minä näin. Hänellä on tosi vaikea. Kyllä minä olen surullinen ja minä haluaisin auttaa hänelle. Minä mietin, jos tosi huono sitten, minä mietin, jos minä hänen, mikä se on, jos minä olen sairas esimerkiksi, hän sairas, mutta minä mietin, jos minä sairas ja sitten minä autan hänelle ja mikä se on, sydämelle. Joo, kyllä. Jos voi sanoa, että jos mä autan häntä sydämestäni ehkä. Joo, kyllä. Ehkä joo. Sydämestäni kyllä. Onko se on oikein ymmärsinkö vai ei? Kyllä. Joo, tässä on niitä elementtejä, eli se samaan aikaan se tekee sinut surulliseksi ja sitten samaan aikaan se tekee sinulle sitä sellaisen olon, että sä haluat auttaa. Eli sä oot selvästi empaattinen ihminen, joka on mukana siinä. Eli se on varmasti se on, jos on läheinen ihminen, on tosi sairas, niin se on totta kai se on aina raskasta, mutta sitten normaalit sairaudet, jotka menevät pois, niin sitten niihin on ehkä helpompi suhtautua, niissä voi auttaa. Joo. Hyvä. Haluatko vielä kommentoida jotakin näistä? Yksi on vielä mahdollista ottaa, jos sulla on. Joo, kysy. Kysy, mikä sana ei ole tuttu. Näkökulmia esimerkiksi sitten vielä on näkökulma. Joo. Eli kun sairastaa, niin näkee elämän vähän eri perspektiivistä.
katsoo elämää. Näkökulma on niin kuin mä katson tästä ja sitten mä katson sitä samaa asiaa toisesta näkökulmasta. Eli se on perspektiivi. Eli kun tulee sairaus, niin sitten elämän näkee vähän eri tavalla. Elämä näyttää erilaiselta. Sitten vielä sairaudet on hyvä piilottaa toiselta ihmiseltä. Ehkä ei, ja sitten häneltä tulee sairauksia meille. Onko se on tarkoittaa? Joo, toi on, mä tiedän, aika paljon on sellaisia niin kuin vanhoja ihmisiä, jotka eivät halua kertoa, että heillä on joku sairaus, niin se on niin kuin piilossa, tai voi olla joku vakava sairaus, niin joku ihminen ei halua kertoa omalle perheelle sitä, koska pelkää, että oma perhe huolestuu. Niin... Minun esimerkiksi äidin puolestani, onko äidin puolestani, piilottaa kyllä sairaudet, ei sanovat heti, ja vain oma perhe tiede, sukulaisia ei tiede, sen jälkeen vakava, sen jälkeen kuuluvat kaikki, se on sairauksia. Joo. Isän puolestani, äidin jo isän puolelta kyllä heti sanoivat, jos pieni tai iso sairauden nopeasti sanovat, ei ole piilosta, kaksi eri tapaa. Kyllä. Mutta jos sanoivat, ehkä tosi parampi, koska ehkä joku sanoi, joku tiede, esimerkiksi hyvä tiede, sen jälkeen sanoivat, sinulla on tämä sairauksia, jos tämä lääketään, tämä auttaa esimerkiksi, ehkä parampi, jos aina piiloa, sitten tai joku hyvä lääkäri, sitten hän neuvo sanoi hänelle, että tämä on hyvä lääkäri, ehkä sinne menee. Sitten ehkä hän auttaa esimerkiksi. Joo. Ehkä ei, jos sairauksia ei piilottaa, ei hyvä. Türkissä yksi lääkäri sanoivat syöpä sairauksia. Joo. 6 kuukautta elämässä. Joo. Hän sanoi, ja tiede kaikki. Ja sitten sanoivat, että tässä on hyvä lääkäri, hän teki leikkaus syöpään. Ahaa, joo. Paljon lääkäri sanoi, ei mene, koska tosi iso syöpä. Joo. Lääkäri tosi hyvä, hän Türkissä ja Kanadassa ja Amerikassa, ja hän menee konferanssi. Sitten nainen menee hänen luona. Sitten leikkaus ja leikkaus. Ja sitten 2 vuotta elää. Kyllä sen jälkeen puoli. Mutta jos hän ei mene 6 kuukautta. No niin. Mutta toinen lääkäri. Lääkärissä on paljon erilaisia lääkäri. Joku lääkäri. Toinen lääkäri kyllä osaa. Joo. Voi sanoa, että lääkäreissä on eroa. Ja niin kuin tässä tapauksessa, niin hän sai lisää elinaikaa. 6 kuukautta muuttui 2 vuodeksi ja siinä varmasti joka päivä on niin arvokas. Se on 2 vuotta on ihan pitkä aika. Vielä voi saada hyvää elämää.
Kyllä. No nyt me alettiin taas, vaikka mä ajattelin, että otetaan vähän iloinen aihe, niin tämä paraneminen, mutta me puhumme sitten kuitenkin, sairaudet ovat ehkä sellaisia, että helposti puhumme surullisista asioista, mutta myös sairaus ja terveys, ne ovat käsi kädessä, eli niillä on aina se molemmat puolet. Kyllä. Haluaa auttaa ja sanoivat, että me on niin parempi, että me lääkäri parempi. Tai jos kyllä se on, mikä käsi kädessä, onko Suomessa tarkoittaa ehkä parempi kyllä. Joo, joo. Mutta hei, kiitos sinulle, kun tulit keskustelemaan mun kanssa ja pysytään terveenä. Toivottavasti olet terveenä tämän kevään ja ei tule mitään sairauksia, tai jos tulee, niin sitten paranee tosi nopeasti niistä. Kiitos paljon. Joo, oikein mukavaa aurinkoista kevät viikkoa sinulle. Kyllä. Kiitos.